Mä tein silloin kerran näin tein keppihevosen videon, jossa mä näytin, miten mä tein keppihevosen. Ja multa tultiin siihen paljon kysymään, että miten sä teet ton harjan ja miten pystyharja tehdään. Ja ylipäätään sitä on kysytty tosi paljon. Joten mä ajattelin nyt tehdä erillisen videon siitä, että miten harja tehdään. Eli sä tarvit tietenkin hevosen ja langan, viivotin tai joku muu, mitä sä mittaat, miten pitkän harjan sä teet, jos sillä on merkitystä. Sitten tarvitaan sakset ja iso neula. Mä näytän nyt tässä videolla ainakin pari tyyliä, eri tyyliä, että miten harjan voi tehdä. Mä käytän itse näitä molempia, mutta harjantekotapoja on varmasti yhtä monia kuin on tekijöitäkin. Ja mä näytän nyt vaan ne pari, jotka mä oon itselleni todennut hyväksi ja joita mä itse käytän. Eli eka on sellainen, jota mä käytän useammin kankaille, mistä toi mun neula vaan menee läpi. Niin on sellainen, että mä pujottelen neulalla langat tohon hevoseen. Eli mä otan tästä jonkin verran ensin tätä lankaa. Sitten laitetaan se vaan neulan silmään. Eli mä vaan pistän tän neulan tästä kankaasta läpi. Sitten vedetään toi. Ja sitten tässä kohtaa nyt voi mitata, että miten pitkään siitä haluaa. Joko viivottimella tai sit ilman, tai millä ikinä mittaatkaan. Mä teen vaan silmämääräisesti, koska tää on tilaria, tälle ei määritetty harjan pituutta. Mutta kun mallikuvan avulla, niin mä vaan mittaan summissa. Ja yleensä kannattaa jättää ehkä sentti enemmän tässä vaiheessa harjaan, kun sit kun sä solmit tai ylipäätään teet, niin se saattaa vähän lyhentyä, niin mieluusti tekee tässä vaiheessa liian pitkän kuin liian lyhyen, koska sitä on hankala pidentää sitä harjaa, mutta lyhentää sitä voi. Eli mä teen nyt niin, että mä mittaan aina. Tämä on tosi vaikea asento. Tällä ei pystyisi pitää tätä hevosta, mutta mä yritän jotenkin saada tämän näkyviin. Sitten pistetään toisen kerran. No niin. Ja vedetään se sieltä. Eli mä pidän yhä tästä niinku kiinni ja sitten mä teen tälleen, jotta mä saan kaikista yhtä pitkiä. Sitten mä otan taas nämä tästä kiinni. Ja yleensä mä jatkan tätä sen verran, että mä saan just tänne langan niinku loppuun ja sitten vaan otetaan uusi langanpätkä. Mutta mä nyt näytän tästä vaan nopeasti, että miten se tehdään. Ja sit kun sulla on tässä nämä langat, tälleen tää liikkuu, sä tasaat sen yhtä pitkäksi, jotta se on tästä päästä yhtä pitkä. Sitten tehdään vaan yksinkertainen normaali solmu ja kiristetään se hyvin. Ja tolleen. Ja sitten se toistaan koko harjalle, minkä on tehnyt, niin se just estää, että ne langat ei sit sieltä lähde mihinkään liikkumaan. Ja pysyy napakasti. Mut kuitenkin jos on ohuempi lanka, niin sitä ei kannata liikaa kiristää, että se voi katketa se lanka. Sitten otettaisiin harjoitella oikealle paikalle ja lyhennettäisiin se saman pituiseksi tai niin pitkäksi kuin haluaa. Joo. Sitten mä näytän myös toisen tavan, jossa hyödynnetään just tätä neulaa. Eli mitataan ensin, tai leikataan tästä langasta sopivan pituinen pätkä. Eli tavallaan tästä leikataan just harjan pituus. Mulla on toi neula tuolla, mutta älkää välittäkö siitä. Eli leikattaisiin just suoraan tästä lankakerrasta tosin sopivan pituisia pätkiä tähän harjaan. Ja leikattaisiin ne. Sitten ommeltaisiin aina yksitellen tuohon hevoseen. Mä nyt näytän tästä muutamalla pätkällä. Tää on hitaampi tapa kuin toi, minkä mä näytin ensin, mutta ihan hyödynnettävissä oleva tämäkin periaate on sama. Sitten kun on leikannut näitä tarpeeksi, mä yleensä leikkaan sellaisen paksun tukan, mutta nyt mä oon
leikkasin muutama, koska tää on niin hidas tyyli ja mä teen tuolla toisella tyylillä, niin tän harja loppuun siis. Eli pujotetaan lankaneulan silmään ja sitten vaan laitetaan täältä läpitte. Ja tässä pitää muistaa aina, että niinku, tavallaan ompelee sen tarpeeksi syvälle, ettei se vaan jää tähän kankaan tavallaan pintaosaan, jolloin sit se lähtee tosi helposti irti. Elikkä tässä just olisi yksi tyyli tehdä harja. Eli lankaneulan silmään ja sitten vaan pistetään tästä läpitte ja sitten lopuksi tehdään napakka solmu, niin pysyy. Sitten mä näytän yhden toisen taktiikan. Eli seuraavana olisi tää todella paljon kysytty pystyharjan teko. Ja sehän ei itse asiassa eroa juuri mitenkään normaalin harjan tekemisestä. Eli mä näytän nyt tässä samalla, kun mä teen pystyharjan, niin yhden toisen yleisen tyylin, miten tehdä harja. Elikkä silloin siinä näin teen Keppihevosen videossa. Mä käytin vielä tätä tyyliä ja mä käytän tätä yhä, jos just on sellaista kangasta, josta toi paksu neula ei mene läpi. Eli tässä käytetään just ompelulankaa ja sitten taas pienempää neulaa ja sen avulla ommellaan. Ja aloitetaan ihan, että laitetaan lanka neulan silmään. Eli periaate tässä on, että ne langanpätkät ommellaan niin kuin tämän ompelulangan avulla siihen hevosen kiinni. Mun mielestä tää ei ole aivan niin hyvä tyyli, mitä mä näytin ensin. Koska just tässä on vaarana, että toi ompelulanka, se katkeaisi, vaikka harjasta vedetään sitten, niin se ei kestä sellaisia tavallaan vaikka vetämisiä kuin tämä. Eli tää on turvallisempi tyyli kuin mitä mä näytän sitten. Eli pystyharjan periaatehan on se, että älkää välittäkö, täällä ei ole vielä korvia, mutta mä nyt näytän tästä nopeasti. Eli mä käytän yleensä sellaista tyyliä, että mä teen niinku 3 riviä harjaa niinku vierekkäin, jolloin siitä tulee sellainen paksu. Eli jos tekee tällä ompelulankatekniikalla, niin mä otan tästä, sanotaanko nyt alkuun, että noin 7 senttiä pitkän pätkän näin. Sitten mä taitan sen 2 kerroin, niin sitten mä saan leikata molemmista päistä. Eli tähän voi käyttää vaikka jotain kirjaa tai korttia tai mitä ikinä, jotta saa tän tehtyä nopeammin. Mut mä nyt otan vaan tuon verran. Sitten leikataan nää. Eli koska tää on zebra, niin mä teen tämän harjan värin raitojen mukaan, mutta jos esimerkiksi tekee vuonohevosharjan, niin siihen tulee sitten niinku keskelle se musta viiva ja sitten ulkopuolelle valkoiset. Mutta mä teen nyt tässä raitojen mukaan tämän harjan, koska tästä tulee zebra. Niin. Eli nyt aloitan jostain täältä. Eli periaatehan on se, että vaan laitetaan toi oikeaan kohtaan ja sitten ompelulangan avulla tosiaan ommellaan tänne nää kiinni. Ja tyylihän tässä on sellainen, että tavallaan ommellaan näiden yli, jotta ne jää sinne kiinni. Useasti kysytään sitten, että miten sen pystyharjan saa pysyä pystyssä, niin siinä ei ole muuta kikkaa kuin se, että pitää tehdä tarpeeksi paksu ja niin kuin napakka siitä harjasta ja sitten just tarpeeksi lyhyt, jotta se ei ole niin kuin liian pitkä. Mä pistän tänne asti ja tähän nyt tulee se uusi harjan pätkä. Ja mulla nyt on valkoista lankaa tässä, koska mulla on musta lanka tällä hetkellä loppu. Yleensä mä just teen aina värin mukaan, jos mä käytän ompelulankaa, mutta nyt on musta lanka loppu. Ja muutenkin kun tästä tulee pystyharja, niin ja tälle tulee siis paksu harja, niin ne ei onneksi näy kovin hyvin ne langat. Eli mä laitan tuohon ompelulangan eteen ton. Sitten tavallaan tää tulee niinku tähän päälle. Eli mä pistän ne tänne takaisinpäin. Ja sitten se tulee niinku tuolta. No. Tolleen, eli tähän tulee sellainen silmukka, joka sitten menee niinku tuohon langan ympärille. Näin. Mä oon todennut, että tää niinku on
jos ompelulangalla pitää se harja kiinnittää, niin että tää on parempi kuin se, että vaan ommellaan tavallaan sitä ylitte. Ja niin kierretään täältä. Se on kestävin tapa, mitä mä oon kokeillut, mutta... Ja pystyharjallakin ihan pystyy hyödyntämään tätä taktiikkaa, eli nyt neulalla aina tosta läpi. Mutta tää kangas on sellaista, että mä en saa mun paksua neulaa menee tästä läpitte, eli mä joudun käyttämään tälle kankaalle nyt tällaista tyyliä. Ja sitten kun ollaan tarpeeksi laitettu noita lankoja, tässä pitää muistaa aina tää ompelulanka kunnolla kiristää jokaisen jälkeen, että se ei jää sit löysäksi. Sitten samalla tyylillä taas kiristetään nämä. Kiristetään tosiaan, kun laitetaan siis solmu ja kiristetään sen jälkeen toki, että... Mä oon yleensä antanut neuvona sellaisen, että jos tekee pystyharja, niin tekee 3 riviä vierekkäin. Mutta mä ite nyt nykyään teen, että mä teen vaan noin 2 riviä, koska mä teen niistä riveistä niin paksuja, että se pysyy kyllä silläkin pystyssä sitten. Elikkä pystyharja. Sehän ei tässä tekovaiheessa tietenkään pysy pystyssä. Kiristyy nyt. Noin. Eli tossa on vasta nyt 1 rivi. Ja just paras on, mitä enemmän niitä rivejä tekee, sitä varmemmin se pysyy pystyssä ja sitä tavallaan nätimpi pystyharja siitä tulee. Yleensä mä teen just koko tämän harjan niin kuin 1 rivin kerrallaan, mutta nyt mä ajattelin vaan nopeasti, että koko päivää tehdään tätä, niin näyttää tämän periaatteen, eli mä lähden nyt tästä niin kuin, teen sen toisen rivin tähän viereen. Tämä on vähän huono, kun on mustaa, mutta tossa on vieressä nyt on se yksi rivi. Ja sitten just samaa taktiikkaa sovelletaan tännekin. Ja nämä pitää sitten nämä rivit olla tarpeeksi lähekkäin toisiaan, jotta ne pysyy hyvin pystyssä. Mutta ei toki niinku välttämättä liian lähellä, että sit se ei pysy kunnon pystyssä taas. Ja joskus mä kyllä näillekin kankaille ihan ompelen tuolla ison neulan avulla. Mutta mä nyt ajattelin, että mä näytän tämän toisenkin tyylin teille. Ja jos just ei mene, vaikka fliisestä on aika hankala saada tuota isoa silmäneulaa menemään läpi, niin mä käytän siihen ihan pihtejä, että mä niiden avulla sitten saan sen tulemaan sieltä läpi. Tätä hommaa pystyy nopeuttamaan sillai. Eli yleensä mä laitan nää niinku tähän. Ja sitten ihan samalla tyylillä ompelen. Se on vaan niinku nopeampaa, kun ne on tässä valmiina. Jotta ei jokaista tarvitse erikseen ottaa tuolta jostain. Eli yksitellen ommellaan langat. Tokihan sen saa nopeammin, jos laittaa niin kuin 2 lankaa yhtä aikaa. Mutta sitten siinä tulee se, että niistä solmuista tulee vähän, sanoisiko, että turhan niin kuin isoja. Ja ne niin kuin näkyy enemmän, kun on 2 solmua tavallaan samassa välissä. Niin. Tai jos ne solmii niin kuin silleen yhdessä, niin sitten niistä tulee mun silmään vähän häiritsevän isoja niistä solmuista. Ja kuitenkin kun nämä pyrii, että ne on niin kuin mahdollisimman huomaamattomia. Niin siksi mä solmin nämä aina yksitellen. Noin, mä jatkoin nyt ihan vähäsen sitä. Yleensähän mä teen ihan niin kuin koko harjan valmiiksi ja siinä vaiheessa vasta lyhennän ja tasaan sen, mutta mä nyt teen sen tässä vaiheessa, että näette sen. Ja tosiaan mä käytin ihan normi 7 veljestä lankaa. Tietysti mitä paksumpi lanka on, niin sitä parempi siitä on niinku tehdä pystyharja, että se pysyy sit paremmin pystyssä. Eli sitten kun halutaan harja pystyyn, niin mä yleensä varovasti kampaan aina, että ne on niinku suorassa. Sitten mä leikkaan sen tasaiseksi. Sen voi leikata ihan niin pitkäksi kuin itse sit haluaa. Mutta se on, että välttämättä liian pitkä harja, jos se ei ole oikein paksu, niin se ei välttämättä pysy pystyssä. Ja sitten ei toisaalta liian lyhytkään harja, se ei pysy usein pystyssä.
jotta mä leikkaan sen nyt tähän pituuteen. Mä varmaan tuun lyhentämään sitä, mutta mä teen eka koko harjan sitten loppuun. Mutta jotta näette nyt tästä sen mallin, että miten se tehdään. Tässä kohtaa nyt ei kovin hyvin vielä pysy. Se pysyy sitten kun tekee tämän niin kuin koko harjan, mutta sitten tähän voi käyttää esimerkiksi, varsinkin jos on niin kuin ohut pystyharja, niin siihen pystyy laittamaan vaikka jotain hiuslakkaa tai vastaavaa, jotta se pysyy pystyssä. Eli periaatehan on aivan sama kuin normihevosella tekisit harjaa, jotta pitää vaan tehdä useampi rivi tähän. Näkyyköhän ne tosta? Mä tein nyt tähän vain 2 riviä. Mä saatan ehkä tehdä 3. rivin. Pitää katsoa, että miten tää sitten valmiina pysyy pystyssä. Mut mä en tee nyt sitä tässä vaiheessa, että mä vain näytin tämän periaatteen, miten se tavallaan kuuluu tehdä. Mutta tosiaan mä suosittelisin, että 3 riviä tähän, niin tossa menee 1 rivi ja tossa toinen. Ja sitten tähän tulisi vielä viereen se 1 rivi. Niin se pysyy sitten hyvin pystyssä. Ja tosiaan tiiviisti, ja kun sen tekee, musta aina kiristää ja tekee hyvin, niin ne ompelulangat ei edes näy täältä. Mä vielä tosiaan lyhennän tätä ja sit mä saatan tehdä tästä paksumman. Mutta nyt vaan niin, että te näitte sen periaatteen nyt miten se tehdään. Eli tässä oli nyt nämä 2 tyyliä, mitä mä käytän mun hevosissa. Että varmasti on helpompia ja nopeampia ja tavallaan voi olla parempiakin tyylejä, mutta mä itse tykkään käyttää näitä, on kokenut ne hyväksi, että näillä mennään.